Tervetuloa hotelli isosyötteeseen ja superior-luokan esteettömään huoneeseen, joka tuoksuu edelleen uudelta, koska tämä on viime syksynä vasta avautunut. Tämä maisema, aloitetaan siitä, täällä on aivan huikeen upea maisema. Nyt on vähän pimeetä, on ilta, me saavuttiin tuossa hetki sitten, mutta mä ehdin nähdä tämän jo valosalla ja tämä on täällä korkealla ja täältä avautuu ihan mieletön maisema tonne alas. Huomenna, kun on valosaa taas, niin se pääsee oikeuksiinsa oikein erityisen paljon. Täällä on pari sänky, eli yksi yhtenäinen sänky. Ja tää on sisustettu jotenkin niin kauniisti ja ihanasti. Telkkari ja täällä tällainen tuolitilaa on ihanan paljon. Sitten tässä on tällainen sohva. Tästä saisi käsittääkseni myöskin vuodessohvan. Sitten täällä on tällainen ihana pöytä, jossa on teekupit ja lasit ja teetä saa keitellä. Kaapeissa on hyvin tilaa. Täällä on kuivauskaappi ja sitten on minibaari ja tallelokero on täällä alhaalla. Ja sitten tässä on tällainen taso, mihin saa hyvin matkalaukun esimerkiksi. Sitten täällä on jättikokoinen kylpyhuone. Tässä on pieni kynnys, olisiko tässä semmonen, olisiko toi joku ehkä 3-4 senttiä korkea kynnys. Täällä valtavasti tilaa. Tämä on yksi tämmöinen huone, tämä kylppärikin. Iso suihkutila. En ole vielä selvittänyt, saako täältä suihkutuolia, mutta selvitetään. Pönttö on täällä nurkassa ehkä vähän tälleen ahtaasti. Ja kaide sitten tässä toisella puolella tukevasti seinäkiinnitteinen sellainen. Laskutilaa on valtavasti. Ja hyvin pääsee tänne alle. Hei, anteeksi, täällähän on suihku täällä nurkassa. Kyllä, tollainen jakkaramallinen, missä on käsi. Puet sen korkeutta. Ehkä pystyy vähän kyllä säätämään. Ja joo, täällä oikein valitaan kaksi lavuaaria, että kumman ääreen haluaa. Peili on tosi korkealla. Siitä ei kyllä itseäni näe. Mutta täällä on jotenkin niinku tämmönen laatu ja suomalaisuus ja uutuus huokuu joka yksityiskohdassa.